Jeps, että nyt ollaan sitten Jätkäsaaressa. Täällä, tai Jätkäsaaren nurkilla, sanon silleen. Satama näyttää olevan hiljainen. Tallinnan laivat on jo toisessa päässä. Suomen Lahteen. Siinä on tuossa uusi torni. Talo. Mielenkiintoista näköistä. Nyt jos on autolla tämmöinen asia, niin tänne pääsee ihan kivasti. Ja kun laivat tulee, niin se alkaa taas se helvatimoinen jonottaminen. Mä oon täällä. Joo. Apropos, mennään takana nyt tuossa tenssinä, niin jää silleen, että mä lunastan vielä sitä näyttöä tuolta verkkokaupasta, niin mennään tuonne näköalatasanteelle, piipahtaa ensin sieltä, niin sitten otetaan se näyttö mukaan sen jälkeen. No niin, täällä ollaan nyt huipulla. No joo, mukavaa. On se ollut nostaminen tänne, että siis ei siinä muuten, mutta siis varovasti. Joku herkkä peli. Että jos mikä vitteistä tekee pienoismallia, niin ei muuta kuin tänne katsoa mallia, että mitenkä on nää yksityiskohdat. Täältä saa kaikki niinku löytyy. Joo. Ja vielä on ainakin kivasti. Tähän olisi tarkoitus tehdä vaikka mitä vielä tää satama. Kylpylästä lähtien hotellit kaikki mahdollisesti. Tuu siinä. Ja laajentaa tuota jo tosta lisää. Tää ei tahdo mahtuu tää laajentaa. Saatais niitä isojakin risteilijöitä tänne sitten. Mitä meille tulee, niin tulta laajentaa. Olis sitten niitä. Tuntuu hyvin näkyvää. Mukava täällä olla tälle, kun ei tuule niin pahasti täällä. Pääsääteminen noiden hissien kanssa, kun Suomessa keskimmäisellä hissillä pääsee vaan tänne, että noilla vierekkäisillä hisseillä ei pääse. Verku tänne pikku terassissa, hakemi tänne näin. Kesällä helvetin hieno. Tästä näkee nyt kuinka tiuhan tää on rakennettu. Tuonne tulee sit toi uusi ja kato perhän näkyy tuolta tarkemmin näyte. Saan tarkistaa tuossa noin. Tuolla näkyy tuolla ihan kaukana. Näkyy valmiin karhaa. Näyttämättä. Joo. Pois puolustajat paikoiltaan. Alaka marssi talaven sehekään. Hengiltä jätä pahtoo pehekään. Harmi vaan, että kaapeli. Tämä kaapeli on tuosta nyt niin kuin tästä kuvasta niin katsottuna tuonne vasemmalle päin, mutta mä näen ilmaston edessä. Tää on ihan hyvä. Iltaan tätä on varmaan hieman. Tämmönen ihme. Käykää ihme, että täällä olette. Täällä. Mulla on tänne vaan ja onko tää on auki tää paikka, niin keskimmäinen hissi, sillä pääsee tänne 7. kerrokseen, eli tänne huipulle. Ja täällä. Joo. Huolelle. Oli.
lähetän nyt käsin. Näin. Näin. Ja sitten jatkuu tuonne. Oikein tuonne kamppiin seuraavaksi. Niin, oli pakko tehdä video. Elikkä tämä kun hälyttää, niin nyt saadaan sit kohta puolisen tilaus sieltä, että puhuta kyllä mulle. Oon mä kuullut, että tämmösiä on. Mut ensimmäinen kerta kun itse tulee. Laitteen kantamattomat mentelejä. Kätevä. No, mennään tuonne myymälään sitten hiippailemaan. Siinähän se menee sitten aika. No niin, nyt päästiin tänne rautatieasemalle. Ja tässä oli nyt isäntämiehen taas Helsinki kiertuen. Niin ensi kerralla otetaan vähän laajemmin. Niin mennään. Ja nyt ei muuta kuin kotiin päin sitten ruokakauppaa vielä.